Miten näkyy? Mä oon vähän epätoivon. On niin vähän aikaa. Olisi kiva, että tääkin etenisi tosi paljon nopeammin, mutta on se nyt pikkasen edennyt, mutta toisaalta niin nyt kun toi driftingin kisakausi alkaa, niin kyllähän tää jää nyt sitten auttamatta vähän todennäköisesti tauolle, mutta edistetään tätäkin sitä mukaan kun keritään ja tervetuloa mun uudelle videolle. Tällä videollahan tapahtuu paljon, nimittäin tosiaan kisakausi startataan tällä videolla. Auto menee uudestaan dynoon ja sen jälkeen mä käyn ajaa vielä parit testitkin, eli tällä videolla tapahtuu tosi paljon kaikkea. Ja se, että on älytön kiire, tarkoittaa sitä, että saa tehdä tosi paljon kaikkia kivoja asioita, eli kiireestä pitää myös osata olla kiitollinen. Ja mehän osataan, vai mitä Juha Pöytälaakso? Totta kai. Totta kai. Joo, tällä videolla kisakausi startataan tosiaan vähän ehkä erilaisten hevosvoimien parissa, mutta kyllähän sielläkin Pöytälaakso on paikalla. Katsotaan, pääseekö se palkintojen jakoon näissä kilpailuissa. Ja sitten tosiaan mennään Agitekille dynoon, että katsotaan, että auto saataisiin toimimaan täydellisesti ja että se olisi semmoinen ajaa, että se sopii minulle ja minun ajotyylilleni. Ja sitten me mennään Lapualle semmoisiin haastaviin olosuhteisiin ja sitten Pesämäelle vielä täydellisiin olosuhteisiin testaamaan, että toimiiko nyt vihdoinkin kaikki. Ja joo, uutta mertsiähän on tekstiilimyynti.fi osoitteessa muun muassa näitä upeita uusia lippiksiä ja siellä on uuden grafiikan mukaisia teepaitoja, huppareita ja kaikkea kivaa. Eli käykää siellä ostoksilla, niin tuette mun ajamista tällä kaudella. Ja sen lisäksi, että mä oon hakenut Suomen Driftmastersiin villiikorttiin, niin mä oon hakenut villiikorttiin myös yhteen toiseen kilpailuun. Ja jos mä pääsen sinne ajamaan, niin se on aika kallis kisareissu, joten olisin erittäin kiitollinen, jos ostatte tekstiilimyynti.fi verkkokaupasta mun paitoja, niin pystyn rahoittamaan sitä kisareissua. Mutta joo, jos sun tekisi mieli nyt ostaa esimerkiksi joku tällainen projektiauto tai ihan vaikka käyttöauto, niin kannattaa ottaa siitä Car Vertical-raportti. Car Vertical on nimittäin sellainen palvelu, missä voit hakea auton historiatietoraportin käyttämällä sen auton rekisterinumeroa tai runkonumeroa. Ja sieltä raportista sä näet esimerkiksi paljon kuvia, sä näet sen auton historia, missä maissa se on ollut rekisteröitynä, katsastettuna, jos sitä on kolaroitu, jos sen matkamittari on ruuvattu tai siellä historiassa jotakin muuta hämärää, joka esimerkiksi voisi heikentää sen auton turvallisuutta tai alentaa sen arvoa, niin kyllähän sä ne asiat haluat tietää. Koodilla Krissa sä saat 20% alennusta tuosta raportin hausta ja mä laitan tämän videon kiinnitettyihin kommentteihin ja myös kuvaukseen suoran linkin, mistä pääset hakemaan sen raportin ja saat alennuksen käyttöön. Mut joo, nyt lähdetään videon pariin ja voitaisiin kysyä tähän alkuun, Juha, miten meidän kisakausi starttasi? Hyvin. Sä olit tyytyväinen vai? Joo. Pikkusen vielä kun hakee parantaa näitä linjoja, etunoja, painatuksia ja tällaisia, niin sitten se puuttuva palanen vielä sitten. Joo, miten sä valmistauduit tähän kisakauden aloitukseen? Mä söin hyvin makkaraa, Joo. runsaalla sinapilla, Joo. lettua kermavahdolla, kaffia ja Coca-Colaa, niin sillä mä lähdin. Sillä sä lähdit tähän kisakauteen? Joo. Ja se meni sillä sun suht niin odotusten mukaisesti? Vähän parantamisen varaa jäi? Joo, tää oli tosi first time mulla niin näis karkeloos ja sä et säkään nyt paljon viime vuosina käynyt, mutta muutamia kertoja ja kyllä mä niin osasin tätä odottaa. Tätä mikä tulos sieltä tuli, niin osasin odottaa, koska aina saat noissa hommissa niin korkealla. Okei. No lähdetään nyt katsomaan, mitkä kisat ne oli ja miten siellä sitten meni. Mennään. Myrkkyyn. Sulla on tällainen puku päällä. Joo, tää ajohaalari on tällainen näistä tapahtumista. Mikä juttu? Joo, 3 vuoden tauon jälkeen niin ajattelin mennä ratsastuskisoihin. Myrkyssä. Joo. Täällä on Pohjanmaan hallimestaruudet ja mä osallistun tuohon nuorten hevosten hallimestaruuteen 2 hevosella. Sä lähit Juha hevosenhoitajaksi. Joo. Tai koirahoitajaksi.
Mä oon kaviot vaihtanut ja harjaukset suorittanut. Oot tankannut ne ja mitä Joo. polttoainetta sä laitoit niihin? Siellä on vähän sitä protskujuttua heinän seassa. Okei, Vähän tippaili. selvä. Ei Okei. muuta kuin vetoja. Yeah. Jännittääkö? No ei vielä. Missä kohtaa taslais tulee se? Ai jännitys. Niin, jos autohommissa tulee, kun rupeaa olemaan lainappiviivalla. No niin, tässähän on sillä lailla, että meillä on ensin me saadaan mennä tonne verryttelyyn periaatteessa koska vaan. Ja sitten näillä nuorilla hevosilla sulla on 10 minuutin ryhmäverryttely tuolla maneesilla. Mut kyllä se siinä kun on niin vähän sama lainapissa, eli kun on yksi ennen mua. Joo. Sitten jännittää. Mä tuun tsemppaan sua. Kansakin tulee katsoa. Yritän nyt. Yritän. Verryttele sinä, niin minä peruuttelen. Onko se siellä sivussa, jos se vetää jonkun potkun? Joo. Niin mä oon kanssa ymmärtänyt, että tässä takana ei välttämättä kannata seistä. No siinä on riskin. Pystyyhän tähän sivulle ottaa sen näin. Niin. Varmasti. Me ollaan sillä kuitenkin vähän kavereitakin. Ei se ihan hetki. Mitä sä suihkit? Tällaista kiillotusainetta. Aina vähän niinku lakkaa. Niin kuin autotkin me pestään ennen kuin mennään kisoihin. Okei. Joo. Oho. Melkein hutaasin tällä raipalla sua silmä. Missä tilanteessa käytät tätä raippaa? Tai millä nimellä tää on? Se on Piiska. Raippa. Ihan raippa. Raippa. Missä tilanteessa sitä käytetään? No en mä kyllä yleensä juurikaan käytä sitä, mutta jos olisi sellainen tilanne, että se hevonen ei kuuntele mun pohjetta tai sen takajalat on vaikka mun mielestä liian hitaat ja mä en saa pelkällä pohkeella sitä, niin sit mä voisin koskea sitä tuolla raipalla. Mut sä et hirveästikö käytettä. Enkä mä sillä niinku lyö, mutta mä voin sillä koskea sillä. Hipsutella. Vähän niinku muistutella sitä hevosta, että Niin, että tällä ei ole tarkoituskaan niinku paasata. ei oo. Sitten on perusasiat tiedäs, jos sillä joutuu, niin No mitäs sä nyt teet? vähän putsaa vielä mun saappaita, että ollaan niinku tyylikkään näköisinä sitten. Saako tässä niinku... Tää on tuomarilaji kans, eikö? Joo. Tää on vähän niinku riftinkiä, että Onko tällä vaikutusta näillä sun kuteilla ja jutuilla niinku, vai onko se vaan kuinka se hevonen käyttäytyy? no siis kilpailuasu on niinku, että tän tasoisissa kisoissa, jos olisi vaikka jotkut harjoitus- tai seurakisat, niin sitten ei ole pakko olla kilpailuasua, mutta nyt kun meillä on tällaiset Mitkä nää nyt oli? Tää on Hallimestaruuskisat? Pohjanmaan hallimestaruudet, joo. Niin kilpailuasu on pakollinen, eli sitten kun meidän radalle, niin pitää ottaa liivi pois. Ja mennä niin tällä takilla. Takki pitää olla musta tai joku muu tällainen tumma väri. Mut miksi siis meillä oli 2 hevosta mukana? Sä Joo. vedät 2. Joo. Vähän niinku vara-auto olisi mukana, niin... Vai ei kun sä kisaat niinku molemmilla? Mä Onko ne kisaan. eri luokas? Ei kun ne on samassa. Ne on molemmat nuoria hevosia. Toinen on 5-vuotias, toinen on 6-vuotias. Et nyt vaan on 2 hevosta. Joo. Joo. Mestaruudesta voi periaatteessa kilpailla vaan toinen. Eli tuplapodiumia lähdetään niinku hakee. Sitä lähdetään hakemaan. Viimeis kun mä oon ollut justiin näissä Pohjanmaan nuorten hevosten hallimestaruuksissa, niin mä olin 1. toinen hevosella ja 2. toisella hevosella. Eli nyt same plan. No se on sama suunnitelma tietysti tai tavoite, mutta nyt ne on
Ne on tuolta Siirilän tallilta noi hevoset, missä mä käyn opettamassa tiistaisin, pidän kouluvalmennusryhmiä siellä, niin nämä hevoset on sieltä, että tietysti ne ei oo niinku, mä en sillään koko ajan niitä ratsasta ja reenaa, vaan ne käy myös tunneilla ja niillä ratsastaa muutkin, niin me ei nyt olla tietenkään harjoiteltu ihan niin paljon, mutta ollaan me vähän. No niin, tuossa on nyt tää raitti. Kiitos. Pianko lähtee? Joo, kohta mä menen ton eka hepan selkään, sen nimi on Lardeo. Sä vedät jotenkin lämpää vähän siinä sille. Joo, mä menen sen tuohon verryttelyyn ja... Tuohon piha-aitaukseen. Joo. Kö? Ja sit meillä on sellainen ryhmäverryttely 10 minuuttia tuolla maneesissa, kun on nuoria hevosia, niin sitten niitä voi vähän pelottaa, niin ne saa mennä vähän tuollakin ensin. Okei. Okay. No niin, Pönä, sä oot nyt elämässä ekaa kertaa heppakisoissa. Mm-hmm. Miltä näyttää? Täällä on paljon hevosia. Joo. Mulla on tässä nämä 2 hevosta, niin kumpi on niinku enemmän sun mieleen? Mikäs se toinen oli? Se oli tumme. Se toinen kävelee tuolla. Joo, toi on mun mielestä paljon räyhemmän näköinen tuo tumme. Ai! Tiedätkö näiden nimet? Oon mä kuullut pariin kertaa, että joku, en mä muista. No tää vaaleanmaruski on Pancho. Ja sitten toi tummempi on Lardeo. Toi on myös samalta tallilta toi Poju. Millä Peppi menee. Peppikin menee tuossa samassa nuorten hevosten mestaruudessa. Mä menen sitten ensi kerralla. Joo. Mä katon nyt. Sä katot nyt mallia ja sitten sä tuut ensi vuonna näyttämään. Joo. Se on hyvä suunnitelma. Tonne kauhean isoja kyllä nää Hevoset. eläimet, hevoseläimet. Niin. Katoppa mikä valkoinen ori tulee. Mä en usko, että se on ori, mutta valkoinen. Hevoskielellä on kimo. Noi valkoiset ja harmaat, niin on kimoja. Okay. Se on ruuna, että meni sulla niinku sinne päin. Se on ollut ori Joo. alun perin. No niin, kumpi sä luulet, että menee mulla paremmin, tää Pancho vai toi Lardeo? No, kyllä mä oon sen tumman niin kannalla, että se varmaan tottelee paremmin ja se menee paremmin. Joo, Joo. mä oon kyllä ton Pantson kannalla. Sä oot Panchon kannalla? Mä oon nuorempien kannalla. Joo. Mä vähän viilasin sen tumman vielä noita kavion kärkiä, niin kun laitoin sellaista, että se ottaa vähän paremmin, niin mä luulen, että silläkin on aika iso vaikutus. Sä teit sellaista. Joo, tossa kun te ette nähnyt, niin mä vähän Sä vähän työstyt. Okei, ja nyt on niinku rengaspaineet on kunnossa ja... No ne pitää vielä tsekkaa sitten lainapissa Joo. loppuun. Ok. kaikilla muilla kesti niin kauan niin niiden, niin mä jätin, että mä ratsastan tuolla. Joo. Ja sitten se vuoro tulikin tosi nopea. No niin. Niin. Se näytti tosi hyvältä. Heti mä huomasin eron, kun sä tuut. Joo. Niin kuin mä aluksi katsoin, että ei, että mikä juttu, kun nämä meni näitä muita, mutta sitten mä huomasin, kun sä tulit, niin se oli paljon niin kuin slimmimpää. Ja... Okei. Okay. Niinku... Sähän et ollut itse tietenkään
tyytyväinen, mutta kärkeen, että pätkähti tossa kohtaa tai tässä kohtaa. Joo, tietysti nyt on luokka vasta alussa, että onko meitä vasta... No oli siinä 5 ainakin mennyt. No joo, mutta... Hei, mitä kun mä huomasin, että mulla on vähän tosi flunssaa nenätukos, mikä on ihan hyvä, koska täällä vähän shitti haisee välillä, mutta vaikuttaako tuo hevosen? Mä huomasin, että sä päästi vähän pökälettä samalla, kun sä vedit meneen siinä sitä suoritusta. Se päästi ne onneksi ennen. Niin mulla tuli mieleen, että vaikuttaako se siihen hevosen suoritukseen, tietysti jos ajattelee, että hän vääntää. Kyllähän se niin jarruttaa ja tälleen, ja se saattaa olla vähän sellainen etupainoinen, että kyllä nyt mielellään, jos se paskantaa, niin toivottaisiin, että se paskantaisi ennen kuin me mennään. Mut siis sehän veti tuolla hallissa siinä, Joo, vai oliko se vielä... se oli just ennen kuin mä aloitin. Niin se oli vielä sitä, sitä lämmittelyä siihen kisaan, okei. Mut hyvin meni ja mä kuulin tossa näiltä sun, onko nää nyt näitä avustajia näiden hevosien kanssa, sillä on jotain numeroita, jonka kohdalla jotain vissiin pitää niinku. Kirjaimia. Joo, niin, kirjaimia. Ja niiden kohdalla tehdään. Joo. Kun niinku näin maallikon silmään, niin se nyt niinku ei oikein niinku tiennyt mitä milloinkin niinku tapahtuu. Niin, siis näytti niinku ihan... Siinä on niinku, tää on niinku tää ohjelma. Sitten sä opettelet tän niinku ulkoota. Tää on Fein kouluratsastusohjelma niinku nuorille hevosille. Okei. Okay. Niin sitten sä ratsastat, se antaa se lähtömerkin se tuomari ja sitten sä lähet ja teet ton. Ja se oli 3 tuomaria pönätti niinku meidän tossa autolajiskin. Kyllä, niin ne antaa sitten pisteitä. Joo. Sulla oli tosi 74, kun oli nyt pinnat ja siellä tuli jotakin 60-70 nyt niille muille. No tähän mennessä. Niin tähän mennessä. Katsotaan. Joo. Mutta joo, siis ne on todella hyvät prosentit. Joo, kun tämä yksi sinun hevosavustaja sanoi, että 6570 on jo niinku tosi hyvä. On. Ja sulla on Seppo 4. Niin. Yes. Eli nyt täällä hevosella, kun on homma hoidettu. Joo, se ei mene enää ja nyt toi Pancho menee sitten vielä. Mut siis sä meet Pancholla myös? Joo, menen. Niin, eli niinku sama luokka. Joo. No, katsotaanpa sitten Panchon jälkeen, että onko pari mitallia vai? Illalla Panchovillaan syömään. Niin, joo. Horsen vaihto. Se omena. Niin, hyvä pois. Siellä ei tuomarit osaa päättää sun lautaa. Menikö tää paremmin kuin sillä toisella? No siis fiilis oli parempi, mutta mä veikkaan, että toinen saattaa silti saada paremmat pisteet. Mun mielestä meni tosi hyvin. Onko täällä samppania ruiskutusta podiumilla? Ei oo, mutta tää on tosi jännittävä osuus, jonka nimi on kunniakerros laukassa oikeaan. Olkaa hyvä. Sä toitkin jo. Okay. On niin pätevä. Mitä se tarkoittaa? Siinä on mahdollisuus tippua. Haukkaako tää, jos mä kosken tää? Ei. Hyvä poika. Joo. Pitäisikö meidän Juha ostaa tää hevonen? Tää on myytävänä. Täällä voisi tehdä nousuun, kato kouluttaa sitä ja sitten sä voit myydä sen kalliimmalle.
Mutta kun näissä on just se, kun se teloo tonni, ei osteta uutta Vaisvappia. Se on totta. Taivaan tossa. Ei saa varaa. Toiselle sijalle on sijoittunut sekä hopeamitalin kaulan Saako, meillä on ratsastajien Kristiina Aalto, Riina kylmä käsi kuulemaan. 0 paljon onnea. Näytäpä vielä. Tuleeko sä saat vasten aurinkoa? Onneksi olkoon. Kiitos. Eli tää tumma oli toinen ja se vaale oli 4. Just näin. 16 osamattajaa. Joo. Kannatti lähteä hevosenhoitajaksi vaikka. Joo. Mähän otan tästä siis täyden kunnia. No niin, mitäs omasta mielestä tää homma nyt meni? No, molemmilla mä vähän mokailin, pikkuvirheitä tuli, mutta jäi parantamisen varaa, että annettiin nyt sitten muillekin kuitenkin mahdollisuus. Ja toinen heppä otti nuorten hevosten hallimestaruushopeeta ja toinen oli 4, eli molemmat palkittiin ja mä oon ainakin tyytyväinen tällä harjoittelun määrällä, niin mä oon ihan tyytyväinen. No mitäs tytöt? Hepat oli hienoja, hyvin puunattu ja pesty, hyvin kävelytetty, hyvin juotettu, hyvin ruokittu. Hyvin letitetty. Kyllä, he Akulle letitetty terveisiä, jos hyvin. Aku kattoo Ja tätä videoa. Krisse oli taitava. Oi, Keli oli paras Jep. Keli oli ihan vuoden aikaan nähden. Joo. Oli ihania tuttuja ihmisiä ja kivat hevoset. Hyvät purulelut koko Joo. päivän, niin hevoset pysy tyytyväisiä. Jep. Kyllä. Eipä tähän nyt muuta. Et hyvin meni. Kyllä. Ostetaan Juha joku hevonen. Oliko siellä vielä jotain lisättävää? Tää on hyvä idea, tää, että ostetaan hevonen. Tää on tosi hyvä. Mä oon tässä kannalla. Mut siinä on, Okei. Kaksi siinä on hyvää se, vaihtoehtoa. niin tossa kyydissä olisi 2 hyvää vaihtoehtoa kyllä. Mut siinä on se, kun mä haluaisin varastaa niille nuorille, sitten ne ei pysy ikuisesti nuorina. Mitäs tommonen hevonen maksaa? No nyt noiden hinnat varmaan vähän nousi. Jep. Kai sä saat jonkun alennuksen, kun sä nostatit niiden hintaa. Ois kannattanut ostaa ne viime viikolla. Niin. Mut ne on myytävänä, että jos siellä joku videon katsojista haluaa ostaa hevosen, niin mulla on tiedossa 2 tosi hyvää. Mä suosittelen tätä tummaa ehdottomasti. Mut kato se vaalea, niin se on vähän tällainen ruma ankanpoika, niin sitten kun se on nyt vuoden nuorempi kuin Tumma, niin sitten kun ne on samaikäisiä, niin kuule Pancho painaa eelle. Okei. Joo. No niin, mennään sitten Pesämäelle seuraavaksi. Jaha. Tästä ei ole se pitkä. Mennäänkö noilla hevosilla? Käydään vaihtamassa autot kyytiin. No niin, ja sitten tämä pitäisi siirtää niinkö tuohon. Ja tuotanpa. Oi. Ei pahakaan homma. On se ihmeellistä tuo kuinka sen saa niin näyttämään helpolta. On se helppoa se on. Oh. Helppoa se on, kun se osaa. Oh. Joko ne käytti kaiken paineilman, ettei voi näyttää, että mitä kaikkea siinä tapahtuu. Kyllä sitä nyt saa. No näytä rengasmestari Niko nyt. Joo. Ei tää nyt tehkö. Ihan niinku rengaskone. Tää on niin rengaskone. Joo, rengaskoneessa. Tuosta kääntyy tuo ja Joo. tuo toimii Joo. vielä sen pyörikkuutin. Joo. Sähkömiestä vaille, että laitettiin tuo kompura vähän tuohon. Sitä nyt toki sen paikkaakin vielä voi muuttua, mutta ikään kuin alustavasti on tähän kasailtu tämä ja
tässä se Niko saa sitten työskennellä täällä. Siinä on vähän nuo Juhan renkaita, mutta todennäköisesti niitäkin tuolla ajetaan. Mutta joo, tosiaan Makea kaupalta tämmönen rengaskonemylly. Näyttää aivan monsterilta, mutta Niko on tehnyt rengashommia ennenkin silloin nuoruudessa. Joo. Siitä on jo kauan aikaa. Mutta minkälaisella arvosanalla lähtisit tätä Makea kaupan tuotetta arvostelemaan? Kyllähän tää on kaikki. Aika jäsyolosta oli kaikki. Oli kyllä raskata nostaa nuo osat. Ei ollut ihan mikään peltihäkkyrä. Mutta toivotaan, että sillä nyt pystyy. Kyllä. Joo. Nice. Sillä voi nostella kaikkea. Se on kätevä, kun siinä voi säätää sitä, että kenaa, kun tässä kenaa. Joo, se on hyvä sun. Voit kuvata, voit näyttää katsojille. Joo. Tässäkin, jos se on niinkö näin, vaan hankala kenata, niin jos näin olisi, niin on kenaa. Älä vielä laita ilmaan, mä haluan kysyä ensin. Että onko se teidän mielestä makea kauppa vai masea kauppa? Ei kun mase ole sitä itkuainetta, mitä suutetaan silmiin sitten. Ai se on sellaista. Se mase on semmoista niinku raiskareihin käytetään. Aha, okei, no nyt se on ihan täysin eri juttu. Se on ihan eri juttu, että kyllä mä sanoisin että enemmän, että se on semmonen makea sweet, semmonen No onko tää sweet nyt tää meidän rengaskone? Joo, siinä oli tässä semmoset muovitassut suojaamassa vanteita, mutta nämä on rasevanteita. Niin saatit pois. Ne otettiin pois siitä. Niin mutta teillä on täällä niinku tehdas on käynnissä ja... Joo, meillä on tässä tämmönen factory homma. Joo, mahtavaa. Hyvin pelaa tää Makea kaupan kone, että... No te nyt väännätte tosta noin muutamat ja huomenna laitetaan ne sitten Pesämäellä savuna ilmaa. Auto on ollut Aitekillä kovasti huollossa. Mitä kaikkea te teitte, Niko? No pakosari, siitä oli halki ja se nyt poikki sieltä se yksi. Niin, melkein puoliksi poikki sieltä yksi pätkä niinkö pytyltä tuleva. Putki, niin oli puoliksi poikki, niin sen Antti hitsasi siinä. Ja... Kaikki muutkin saumat, mitkä vuoti, niin ne hitsattiin ja uusia V-pantoja ja lämpösuojia ja juttuja. Joo, ja kraana. Joo, huohottimen tyhjäyskraana. Teittekö nyt sen? American style. Mahtavaa. On kuule viimeisen päälle, niin ei tarvitse murehtia. Ainoa mikä pitää murehtia, niin pitää saada semmonen öljyastia, mihin saa sitten sen letkun vai hana auki. No mut koko ajan siis kehitys kehittyy. Kehitys kehittyy ja tiimi toimii ja homma pelaa. Ja... Mahtavaa. Ja nyt Antti sitten ajoi vielä vähän dynossa sen jälkeen, kun kaikki vuodot oli korjattu. Ja joo. Auto on nyt niinkö... Auto on mint. Yes. Mintu. En malta odottaa, että pääsen huomenna sitten näitä, kun te olette kovan työn tehnyt, niin sitten mä tuhoan kaiken. Ja... Ilmaissaan hyvin aamalla savuna ilma. Makea kaupalle vaan sitten iso kiitos tästä. Joo. Iso peukku vielä iso peukku. Joo. Näytä Niko sinäkin iso peukku. No niin, joo, mäkin näytän. Joo, on hyvä tuote. Hyvä. No niin, kisakausi tosiaan avattu ja mä oon oikeastaan ihan tyytyväinen tolleen pitkän tauon jälkeen ja hyvin vähäisellä reenaamisella, niin hevoset kulki hyvin ja tulos oli ehkä niin kuin sellainen, mihin myös tähdättiin ja mitä toivottiin ja olen siihen tyytyväinen. Toivottavasti myös nyt sitten tällä autolla kilpailukausi lähtee sujuun yhtä hyvin tai edes odotusta ja toiveiden mukaisesti, niin olisi aika hienoa kaikkien viime kausien ongelmien jälkeen. Mutta joo, nyt lähdetään siis seuraavaksi dynoon ja ajamaan testejä ja treenejä tällä autolla. Ja ennen kuin me lähdetään sinne, niin mä kerron teille sellaista asiasta. Kellotan teille Trodon
Trodo on nimittäin sellainen nettikauppa, mistä te voitte tilata esimerkiksi autojen varaosia ja tarvikkeita. Ja Trodossa on muutamia mainitsemisen arvoisia tosi hyviä puolia, esimerkiksi edulliset hinnat, nopeat toimitukset. Sitten siellä on myös sellaisia viikoittain vaihtuvia tarjouksia, mitkä voi olla niinku aika isojakin alennuksia tietyistä tuotekategorioista, joten kannattaa käydä säännöllisesti kattoon trodo.fi. Ja sitten siellä on myös sellainen palvelu, jossa haluat, että ne tarkistaa ennen kuin ne lähettää, että sopiiko ne varaosat siihen autoon, minkä sä oot niille ilmoittanut, niin ne tekee myös sen tarkistuksen ennen kuin lähettää. Sitten jos ne huomaa, että hei, tämä osa ei käy tuohon autoon, minkä sä oot ilmoittanut, niin sitten ne ehdottaa sieltä suoraan sellaisia osia, jotka sulle siihen käy. Eli mene trodo.fi, sieltä autojen varaosat ja tarvikkeet, löytyy myös erilaisia kemikaaleja, veneiden ja polkupyörien osia, eli on kaikenlaista. Koodilla Krisse26 saat kaikki yli 50 € tilaukset pakettiautomaatteihin ilman toimituskuluja, joten käytä koodia Krisse26 ja käy tilaamassa autojen varaosia tarvikkeita osoitteesta trodo.fi. Ja nyt tämä jykevä kokoonpano lähtee testeihin. Kattokaa, kun hienosti tulee toi rengassavu tänne mettään. Ja kuuluu viitsutan äänet. Mun ajot on tältä päivältä ajettu. Auto toimi hienosti. Nyt se oli semmonen ajaa, kun mä haluunkin. Sopii nyt mun ajotyylille. Tykkään tosi paljon. Antti teki kyllä erittäin onnistunutta säätötyötä. On hyvä. Me vähän riemunkaan ulkoillaan. Täällä Pesämäellä on niin ihanat nämä metsät. Mä haluaisin asua tämmöisessä mäntykangasmaastossa, mutta nautitaan näistä silloin kun voidaan. Koirakin nauttii. Tsemppiä! Mitä käy? Enttisellä voi vähän syken nousta. Oisko? Ei se. Ois ollaan lähdössä. Okei, Pesämäen treenit ajettu ja jos ei nyt huomioida sitä mun auton alustaa, niin sehän toimii aika hyvin. Ja ehkä nyt jos vertaa niin kuin viime kauteen, kun oli niin älyttömästi ongelmia, niin voi olla, että mä tyydyn tällä hetkellä vähän turhan vähän. Ja se ehkä vähän korostui siinä vaiheessa, kun mä menin kokeilemaan Akatemian autoa. Koska joo, oli tietysti odotettavissa, että kun se on raideleveyttä on enemmän ja siinä on akseliväli pidempi, että se on niin kuin varmasti koriltaan ja käytökseltään huomattavasti rauhallisempi auto kuin mun. Ja niinhän se olikin, mutta se miten niin kuin vakaa ja looginen ja tasainen se oli ajaa verrattuna mun autoon, niin se ehkä pisti vähän itseä miettimään, että okei, että pitäisikö sille mun autolle ehkä vähän tehdä jotain. Joka tapauksessa tuosta Akatemia-autosta pitää sanoa, että nyt on kyllä laitettu kynnys niin matalalle, kuin voi vaan laittaa sen suhteen, että jos haluaa päästä testaamaan tuollaista pro-tason driftingi-autoa, niin tuolla on kyllä todella helppo ajaa, niin kuin, vaikka siinä on ihan hyvin pitoa tuolla katurenkaallakin, niin se on kyllä tosi semmoinen looginen ja rauhallinen ja ei tee mitään yllättävää ja on älyttömän hyvä auto ajaa. Eli nyt jos joku haluaa päästä testaamaan tuollaista, niin driftingakatemia.fi. Se mikä on kiva, niin nyt kun on päässyt vähän testaamaan enemmän, niin tietysti luotto on tullut autoon lisää.
että vaikka se vähän pomppii ja nostaa eturengasta ja hakkaa käsille ja se ei koko ajan tunnu se niin kuin ratti käsissä ihan sillain täysin samanlaiselta, niin se ei enää tarkoita sitä, ettäkö se remmi sieltä olisi lähdössä ja sitä auto ei voisi enää kohta ohjata ollenkaan. Mutta puhutaan vielä ihan vähän Juhankaa siitä, että miten nuo reenit on mennyt. Mitä mieltä sä olit, Juha? Miten testit meni? Näikö sä yhtään, kun mä ajoin? Sulla oli vähän omaa ohjelmaa siinä samaan aikaan. Mulla oli omaa ohjelmaa ja kyllä mä nyt niin saan sivusta näin sunkin vetoja, että me ei jaettu pari vetoja, sä halusit kerätä luottoa vähän yksikseksi autohon. Mutta hyvältä näytti sen, mitä mä näin. Että. Joo. Nyt ehtii vielä pari treeniä käydä ajamassa tuossa Lapualla ennen kuin alkaa sitten toi bussireissu Eurooppaan. Eli se on hyvinkin pian jo käsillä, niin seuraavaksi pitää alkaa valmistautua vähän siihen. Mutta ihan vielä viimeiset treenit Lapualla ennen kuin sitten tämä auto jää odottaa Chicago Driftiä ja mä lähden tosiaan bussilla tonne Eurooppaan. Mutta tässä vaiheessa ihan älyttömän iso kiitos kaikille, jotka on omalta osaltaan auttanut tämän auton kanssa, tehnyt tähän parannuksia. Päällimmäisenä Juha, kiitos sinulle ja AJ-tekin Antti Järvelle, että mä sanoisin, että ilman teitä niin tämä ei olisi nyt näin hyvä ajaa kuin mitä se on. No se on hyvä, että se nyt on niinku valo hohtaa siellä tunnelin päästä auton suhteen, että nyt saisi sitten noi reenikerrat käyttää oikeasti sen reenaamiseen. Joo, ja oli ihan positiivista, että sai ruveta pesämäillä ja miettiä jotain niin kuin välityksen vaihtamista ja testata ja vaihtaa ja tällaista, eikä vaan niin kuin sellaista, että yritetään ratkaista ongelmia ja korjata vikoja ja muuta, vaan nyt sai jo vähän niin kuin ihan oikeasti testata ja treenata, niin se oli ihan mahtavaa. Kristiina! Terve. Ota vähän lippaa silmille, niin ei häikäse. Joo. Meidän loistava tulevaisuus. Niina, häikäisevä tulevaisuus. Kommentteja. Joo, kommentteja. Auto on kaunis ja upea ja tykkään ajaa sillä. Se vähän pomppii ja tolle, mutta mä tykkään kun on luonnetta. Niina. Ootteko huomannut? Mä oon ainakin huomannut, kun mä ajan, kun tää sen kieli vähän niin. Joo. Kieli pitkälle. Niin. Joo. Nikolla pitää saada olla luurin päässä, että sillä on niin herkkä kuulo. Kun on tuolla niin hirviä kirkumista. Joo. Tuosta se nautti, kun tuo Lexmoke-auto meni, niin onpa ihana hiljainen. On tää munkin aika hiljainen. On se. Ei se oo siihen verran. Tuo oli niinku sukkasillaan meni. Ainakin nyt kun se ei oo päällä, niin se on aika hyvin. Mut joo, kaikki on hyvin. Meillä on vielä 3 paria, niin ajetaan ne. Ei mitään. Hyvältä tuntuu ja Miltä näyttää? nopealta. Näyttää nopea. No niin, nyt on ajettu testiä ja treeniä sekä Pesämäellä että Lapualla ja tosiaan se, että pääsin välissä vähän ajan toisellakin autolla, niin ehkä korosti sitä, että siinä mun autossa olisi vähän parantamisen varaa. Itsehän mä oon ollut ihan älyttömän innoissaan siitä, että nyt se yleensäkin toimii noin älyttömän hyvin. Se moottori toimii tosi hienosti, se on säädöiltään nyt ihan niin kuin timanttinen. Se ohjaus toimii ja palauttaa ja kaikki tämmönen, mutta joo, alustassa olisi vähän toivomisen varaa. Ja se on nyt noissa treeneissä huomattu, sen varmasti jokainen näiltä videoltakin näkee. Ja sitten kun me oltiin Lapualla treenaamassa, niin Koskela Olli oli siellä samaan aikaan ja katsoi sitä mun ajamista jonkin aikaa ja tuli sitten sanomaan, että pitäisiköhän tolle sun alustalle tehdä jotain, kun se auto noin paljon pomppii ja keulii ja tekee kaikkea ylimääräistä. Ja sitten ilman muuta sanoin Ollille, että totta kai, että jos sulla on aikaa, niin tehdään sille jotain. Ja Ollihan sieltä löyskin sitten syitä tähän auton erikoiseen käytökseen, niin niistä lisää sitten seuraavalla videolla.
kiva, jos oot jaksanut katsoa videon tänne asti. Seuraavalla videolla nimittäin nyt sitten selvitetään tosiaan syy tuohon mun auton pomppimiseen. Toivon ja jännityksellä odotan, että se muuttuu, se sen käytös jonkin verran. Mähän en pääse sitä testaamaan ennen kuin sitten seuraavaksi mä ajan sillä suoraan tuolla Chicago Drift-kilpailussa. Ja mitä muuta tässä nyt vielä tapahtuu ennen Chicagoa, niin mä oon perustanut podcastin yhden toisen moottoriurheilevan naisen kanssa, eli Maria Teresa Lahden kanssa me ollaan perustettu Vetomuijat podcasti, ja se on kuunneltavissa Spotifyssa ja YouTubessa, eli löytyy Vetomuijat nimellä, niin käykää ottaan toi uusi podi kuunteluun, ja seuraavalla videolla tosiaan selvitetään syy tohon mun auton pomppimiseen, ja sitten me lähdetään tonne Italiaa kohti äidin ja koiran kanssa, eli alkaa tämmönen roadtrippi tonne Driftmastersin ensimmäiseen osakilpailuun, joten nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!